Terve vaan, se on tiistai-ilta. Haketta pitää lähteä humpsauttamaan joku kaaha tuossa. On nähnyt yllättävän paljon haketta nyt vielä kesseen oottaessa, kun kylmiä öitä on ollut ja ollut kylmiä päiviäkin. Tuntui jo tuossa välillä, että kyllä en jaksa tehdä ennen ikinä yhtään videota, ainakaan vähän aikaa. Siitä se sitten aina kotkaatuu, että kyllähän tuo kärrihakuvideo, niin sehän oli ihan paska, kyllä mä tiedän sen. Paljon siitä tuli kyllä vittuilija sitä videosta. Että... Niin, mutta ei sitä aina, varsin kun on koronan takia pois töistä, niin aika hankala tehdä muitakaan videoita sitten, että aiheet meidän on loppua. Mutta taas toisaalta aika hankala olla tekemättä videoita, kun tuosta kuitenkin tieno on ihan perkeleesti. Tupetuksesta, niin sitä on vähän niinku puu ja kuoren välissä. Joo. Mutta helvetin hyvä fiilis ollut töitä tehdä nyt tässä pari päivää ja nyt ei kyllä vaivoa korona ennen millään tavalla kyllä sen tuntuu. Ja nyt on virtoa ukossa ja puntillakin sunnuntai-iltana käytiin ja ihan hyvin kulki kyllä. Eikä ole se niin kuin millään tavalla vaivannut, että on jalat kippeet muistaveto treenistä, mutta muuten on terve olo ihan. Tätä kaahoa on tehnyt eilen aamulla tai eilen, siis koko päivän tätä puolta rakentaessa. Minä itse asiassa tämä olen rakentanut jo kahteen kertaan, kun viime viikolla tein vähän eri tyylillä tuon levennyksen, mutta en minä oikein tykännyt sitä itsekään. Ja ei se ollut vielä kyllä onneksi valmis, mutta asiakas siis sanoi, että eihän ihan tuommoista ajatellut. Niin minä sen purin sitten ja tein uudestaan. Ja vielä sain tuon levyn riittämään. Että oli se kyllä, no oli se niin tarkalla, että tuolla on liitos tuossa kanslevyssä. Tämähän oli siis tavallinen luiskakaaho. Ja tästä huulilevystä, minkä minä tähän tilasin, niin jäi tuommoinen pätkä, niin tällä sitten levennän tätä. Sen, minkä sillä sai. Ja eikä sitä paljon enempää voinut oikein kiänteä, koska tuo piätyn leikkasi irti ja kiänsin vaan vinnoin. Siinä on aamusta huomenna hitsattavua saatanasti, että tuossa oli kauhean rako jäi. Tai eihän se nyt olisi jäänyt, kun ei olisi jättänyt, mutta se näytti siltä, että ihan sopiva rako on, kun minä tieltä sivusta päin sitä asettelin, mutta sitten se vähän hämäsi minua, niin siinä on melko täättely, että minä sain tuon pohjan ylle sen hitsattua, että nyt minä pääsen tuosta huomenna unenpeppörössä jatkamaan sitä ihan kunnolla. Tuossa, kun tämä on niin kulunut pyöreäksi, tämä alkuperäinen huulilevy, niin ei nyt viittinyt tätä laittoa tänne näin, kun olisi sinne niin kaahea kolo, niin minä panin vähän taaksepäin ja samalla yletti tuo vähän paremmin, koska tuo piäty, kun käännetään vinnoon, niin se niin kuin lyhenee. Se on sellainen kompromissi. No sitten tuonne jäi semmoinen palaa puuttumaan tuonne. No tämä kun tiellä törrötti, niin minä sain sieltä leikattua palasen tähän näin. 50 kertoo 50 milliä suunnilleen. No tähän sitten, tässä oli aikamoinen palaa puuttu, niin sitten vielä tuosta leikkasin semmoisen pienen viiston, niin sitten sen sain tähän sitten laitettua. Kyllä on tarkalla raata kyllä pula-ajan Suomessa, kun kaikki asiat mennöipä helvettiä jonni rössän takia. Ei täällä ole kohta raatoa kuin tuolla romupöntössä ja jossain purkaamoilla. Niin, tuohon tuli sitten tuommoinen kolo. Tuohon tuli. Ehkä minä teen koteilon tähän ja tuonne vaan jonni semmoisen peitelevyn noin, niin se jääkin. Tuohon pitää olla jääkkä tuon kohan, kun se sama kuin tiellä. Tiellä kun on näin iso tämä levennys. Tiellä on muuten tämmöiset kulutuslataatkin. Tuonne tein tuommoisen 20 milli lattaraavan pätkästä tuommoisen. Kun se palaakki, mikä on tässä sovitteen kohdalla, niin se on tähän asti loppuun, niin sitten se tämä niin kuin jatkaa sitä. Mutta minä en ole ihan varma vielä, että riittääkö tuo. Sitten tavallisen kaivuun kestäähän se, mutta kun sitä tapahtuu tuolla ojanpenkalla yhtä sun toista. Ja
ja kolmattakin, niin tota, se on vaan aika lujilla. Mut tuolla, tuonne mahtus vielä jotta, että tuonne nui, että se jatkaisi niinku tämän palakin tuota, tätä rakennetta. Mutta tavallaan tämäkin suikalle tuossa jatkaa sitä, että on sitä kulumaa, mutta mä on pikkusen vaan, se olisi enempi näin saanut olla. Mut kun piti saada tuohon käymään se. Mm. Tuolla muuten siitä logosta on kirja jää vielä unohtu tuonne, kun tuo pellin pala on siitä entisestä piätystä leikattu. Niin. Semmonen köhäs tästä tullu. Tätä ei niinku... Se on semmoista rönttähitsoomista tuo, että ei niinku... Joten niin... Kunhan pyssyy, kunhan saapi saaman kiinni ja tarpeeksi aamittoa, että... Niinku ei jaksa ennen sipistellä tuommosessa. Annapas tuo... Että vois sitä nätimpeä kissaammoa tehdä. Tuommoista sinne tulla. Tuossa on rakko hitsattu ylämäkkeen tuo. Se on semmoista kuin on. Tuossakin on melekonen rako. Se meni kyllä melekolailla läpi tuosta. Mm. Näissä on näissä kulutusteräksissä niin, niin hirveän paksu hiiliset pinnassa, että se kyllä aika paljon häirittyy tuota hitsoavista. Senhän voisi tietysti hiioa pois, mutta se, siinä kuluu laikat ihan hillittömästi. Se hilse on varmaan vielä kovempaa kuin se itse pelti. Niin. Tuntuu, että semmoista oikeasti hyvää nättiä jälkeen, niin ei kyllä sua, jos ei putsua sitä hilsettä poikki. Mutta eihän se ole tämmöisessä niin tule olennaistakaan. Että... Kyllä se rakenne pitää olla semmoinen, että se niinku kantaa, niinku, että sitten kun liitokset pysyy kiinni, niin se niin, sitten se kestää. Että ei se tavallaan niinku oikein hitsi saman varassa kaaha ole. Tietysti on, mutta niinku joku huulilevyn liitos, niin siinä on niin älyttömän pitkälti sitä hitsiä, että vaikka mitenkään huonosti olisi hitsattu, niin kyllä se pysyy. Niin kuin tuossakin, kun tähän oli tuo huulilevy vaihdettu, niin tuossa näkyy edellisen hitsari. Miten paljon huokosta on tuolla? Ihan täynnä reikiä on tämä sisäpuoli. Tuolla puolella ei ole. Tuossa vielä antollakin on, mutta... Mutta ei se ole haitanut mitään. Kyllä se pysyy. Kun sitä hitsataan niinku sen kulumisen takia sitä ylimääräistä. Joo. Se, niin. Saareenkin tässä piässä ei auta mikään, että... Minä olen aika varma, että Alasiikajärvessä ei ole nyt jäätä ennen missään kohtaa. Me käytiin siellä sunnuntai-iltana ajelemassa emännän kanssa. Ja siellä piässä, missä meidän mökki on, niin siellä oli jäätä, mutta minä viskasin semmoisen nyrkinkoosin kiveen, niin menin läpi. Ja toisessa piässä järveen, niin kuin sanoin, että puolet järvestä oli ihan sulaa. Että ensi viikonloppuna nimittäin ainakin yksi vene, ellei jopa kaksi, niin viijään sinne tuolla uudella kärrille. Jotain muutakin, paneelia ja en tiedä, kyllä kai sinne pitää lähteä remontin tekkoon. Siellä ottaa se keittiö. Huikea fiilis on nyt, kun tullaan niin kuin oikeasti kesä. Nyt lämpöisi niin paljon keliä äkkiä, että nuo viimeiset lumejämät niin kuin hirveellä vaahdilla lähti häviämään tuostakin etupihalta. Että. Samalla lailla näkyy nuo jäät järvestä lähtevän tosi nopeasti. Joo. Sittenhän minä rupean varmaan palopien tekkoon, kun minä saan tämän huomenna valmiiksi. Ei siinä ole oikeastaan kuin hitsoamista, mutta sitä pitää pyöritellä vaikka mihin asentoon, että saisi hyvässä asennossa hitsata. Niin siinä on ihan oma hommansa aina kun laskoo tuohon lattialle. Yrittää silleen käännellä, että ei hajota mitään eikä hajota itseensä, että ei vaan
pitää aina olla valmiina, että jos joku liina katkii tai jotain, niin, tai nostokorvakko, hitsattu korvakko irtoo, niin pitää olla sillä lailla, että jos se irtoo, niin et jää alle sinne sitten. Vaikka kyllähän ne pyssii, mutta ei niihin pie silti luottoon liikaa. Tuossa on hyvä apuväline, tuommoinen, tämä oli tuohon plasmapöivän ilmanvaihtoon tehty tötterö, mitä minä en tarvinnutkaan, niin tein vielä reijän tuohon pielle, niin tämä käy tuon tynnyrin pielle. Et esimerkiksi tätä poskea, kun leikkasin irti. Tynnyr oli tässä, tuo pönttö oli niin kuin tässä. Ja tuohon reikään panin sitten tämän imurin näin ikkästi. Tälle, tuohon reikään. Ja napit korviin ja Whitesnakea taisin kuunnella päivälläni. Olipa niin kuin oikeastaan ihan niin kuin sama onko lomalla vai töissä. Oli kyllä niin mukava siinä suhuutella, kun ei tullut savua, ei kuulunut melua. Tästä nappia enempi opetella pitämään, kun tuota vitutuksen aihe on monesti se, että kun joku soittaa, niin aina keskeytyy. Ja sitten kun ei malta olla vastoamatta, kun se kuitenkin niin kuin ei tiedä, jos se on jotta tärkeä. Mutta napit korvassa kun on, niin sitten voi vastata. Mutta mulla on semmoinen ongelma vähän ollut tuossa. Nuo AirPods Pro on tuo Applen napit, niin niissähän on semmoiset kumitilutterot, niin kuin monessakin korvanapissa, joita vaihdetaan eri kokoisia, niin, niin se niin kuin tuntuu, että se kumi, ne on ihan niin kuin allerginen sille kumille. Se rupeaa kutittamaan korvia. Nämä on yllättävän vähän sen takia pitänyt niitä nappia. Mut en tiedä, tottuisinko minä niihin sitten, mutta muuten ne, niin kuin, ne on niin hyvät piässä tai korvissa, että ei ne niin kuin tunnu miltään, että vaikka koko päivän pitää. Mutta toki voihan ne olla likaset ja pajaolosuhteessa, että sehän on tämmöinen kotelo näin ikkästi. Mä onkin laturissa. Näin. Rauta jaahoo kerran, kun se on magneetti, niin tämä sisussysteemi. Minä nyt tuommoisella, tällä on muuten hyvä niin kuin pestä kaikkia juttuja, niin vaikka munan pieni. Niin tuolla pyyhin nuo napit. Itse asiassa nyt ei kutita, mutta on niin kuin eilen niitä pinnoita nappia. Sitten aamulla, kun halusin uutisia kuunnella. Itse asiassa Novaa kuuntelin, mutta kyllähän nettiradionakin Novaa toimii. Mutta se tuntuu, että se ei kuule samaan aikaan se radio netissä kuin mitä oikea radio. Niin tuohon pystyy puhelimesta laittamaan niin kuin silleen, niin kuin, miten sen sanoisi, niin kuin mikrofoniksi laittamaan tuon puhelimen. Niin oli niin hyvän kuulosta juttua Novalla eilen aamulla viiden aikaa. Varmaan nauhoitettu lähetys. Eli minä panin kännykän tuonne kajarin eteen. Ja napit korviin. Niin tässä kun aloitin tuota puolta, niin kuuntelin Novaa siinä samalla. Mutta kaikki melu, mitä minä täällä vaikka Vasaralla lyömällä aiheuta, niin se kuuluu tuolta kautta kuitenkin niin kaikesta huolimatta, mutta ei sillä lailla kovasti. Mut huvitti, kun plasmallakin rupesin leikkaamaan, niin kuului hirveä suhina sieltä, että vähän niin kuin ei olisi ollut mitään muuta kuin melu vai mennys pielä, vaan että ei niin kuin liian kova melu ole. Kyllä tästä ihan hyvä tulloa, ei sinä mitään. Tuo ei ole ovenkahva, vaan tuostakin nostin. Joo, semmoset terveesti. Joo.